No niin, hyvää päivää meikän katselijat tänään tällä kertaa. Meikä ajatteli kertoa teille pienen tarinan tuolta New Yorkista jostain vuodesta 2088 tai ei jotakin sellaista. Siellä on meneillään sellainen taidehuutokauppa ja Rockefellereiden seuraava sukupolvi on edustamassa sitä tilaisuutta ja huutelemassa niitä kaikkia klassikko-taideteoksia. Sieltä kaikenlaiset Van Goghit ja Mark Rothkot ompi miljoonissa, ehkä miljardeissa tossa vaiheessa. Yksi Pollokin työ myytiin juuri miljardilla ja sitten jossain vaiheessa siihen estraadille tuodaan yksi maalaus joltain suomalaiselta hiton taiteilijalta. Ja siinä maalauksessa saattaa voida lukea jostain täältä nurkasta sen tekijän nimen. Totuus etsivä joku suomalainen menestyjä, mutta joka tapauksessa siinä vaiheessa, kun joku niistä maalauksista on siellä huudettavana, esimerkiksi tämä punainen tässä, niin joku Rockefeller Junior huutaa sieltä, että 100 miljoonaa. Toinen laittaa päälle vielä 50 tonnia, sitten joku huutaa, että jumalauta, 200 miljoonaa, ja sitten kiivetään vaan rappuja vittu ylöspäin ja saavutaan Manhattanin korkeimman pilven piirtäjän hittokatolle, missä on sellainen nälkätaiteilija, joka on päättänyt hyppää siitä katolta, kun ei oo vittu edes rahaa, hitto ruokaa ne!